Tervetuloa IFK SM-lehdistötilaisuuteen. Vierasjoukkue Porinessa voittaa tänään IFK maaleja 5-2. Paikalla SC päävalmentaja Karri Kivi ja IFK päävalmentaja Petri Matikainen. Aloitetaan tämä lehdistötilaisuus vierasjoukkue Sistä ja Karri, jos teet oman yhteenvetosijoittelusta. No meillähän lähtökohta oli viime viikko, joka oli tahmeen. Se oli hyvä syksy ja viime viikko oli sit todella tahmeen ja sen takia tämä oli ehkä tärkein peli siinä mielessä tähän syksyyn ja ehkä pahin paikka vielä, niin täytyy sanoa, että meille erittäin tärkeä voitto. Se mikä oli hyvä, että jengi oli tuommoisessa latingissa pelialusta ja vaikka tuli tuommoisia kaksi ensimmäistä omia pieniä lapsuksia, niin pystyttiin keräämään. Nuori Järvenpääkin keräsi sitten se hienosti ja pelasi kovassa paikassa hyvän matsin, niin ne oli positiivisia asioita. Näytti Karri tuossa ottelutiivelyksessä, että taktiikkana aika suoraviivaisesti toimittaa vaan kiekko maalille. No joo, meidän koko viime viikko oli sitä melkein peli, eli että melkein mennään sinne häkille, eikä sieltä laidolta en ole nähnyt, että kovin monta maalia tänä vuonna tehdään. Ja se on ollut kyllä ihan viimeisen kahden viikon teema. Kiitoksia Ässät ja Karri Kivi, sitten kotijoukko IFK ja Petri Matikainen, teet näin tilan ottamaan. No mäkin palaan viime viikkoon. Erittäin hyvä viikko alla ja kaksi vapaapäivää ja erittäin hyvää meininkiä, hyvää harjoittelua alla tuossa kaksi päivää. Ja latingista tänään tämä homma ei ollut kiinni. Me oltiin kyllä valmiina, mutta me jotenkin tuntui siltä, että me niinku pelattiin alussa varsinkin niin yleisölle ja sitä kautta me annettiin eteen liian paljon tavaraa tänään. Helppoja, tietenkin oli suhteellisen helppoja maaleja, mitkä meni tänään, virheitä. Ne kuuluu jääkiekkoon ja sen jälkeen sitten pystyttiin tuottamaan aikamoinen määrä maalintekopaikkoja ihan tarpeeksi voittaaksemme ottelun. Tänään sitten ei oikeilla ajoilla, oikeilla paikalla saatu peliä kireeksi ja niitä sisään. Ja kaikista huolimatta, että toinen tappio, kotitappio tulee tähän näin, niin mä näen valoa toiminnassa aivan selkeästi, että vaikka se ihmeelliseltä tuntuu, mutta niin se vaan tuntuu. Me tullaan vielä. Petu, vieraissa kulkee, mutta kotona ei ole, kun se mielestäni nimenomaan tuommoinen psykologinen tekijä enemmänkin. No tietenkin tässä on iso yleisö joka ilta ja vaativa yleisö edessä ja me haluttais onnistua, se ei ole siitä halusta kiinni, että pelaajat ei haluaisi onnistua, vaan ehkä se ajoittain menee sitten pikkasen yli ja se pelaaminen sitten välillä menee liian hitaaksi, jonka kautta sitten jokunen virhe tulee ja se kertaantuu, mutta tänään me päästiin mun mielestä siitä irti ajoittain ainakin ja kyllä se sieltä se joukkue valmistuu, kun sen aika on. Näitä tarvitaan, näitä kokemuksia. Yhteinen matka on kuitenkin alle 20 matsia tässä, jossa me ollaan menty ja mennään eteenpäin ja pää pystyssä ja rinta rottingilla. Kiitoksia IFK ja Petri Matikainen. Oliko kysymyksiä? Jos ei, niin päätämme tähän. Kiitos.